Hiljaisuus! Hiljaisuus salissa! No niin, Hynynen. Teitä syytetään muun muassa naisten ja seksuaalivähemmistöjen halventamisesta, kansanryhmien kiihottamisesta lähes kaikkea vastaan, pyhän rahan väheksymisestä sekä kaikkivaltiaan TV:n ohjelmasisällön kyseenalaistamisesta, vain muutamia esimerkkejä mainitakseni. Tätä listaa silmäillessäni huomaan, että syytteitä on enemmän kuin verta raatteen tiellä. Puhu. Vastaa syytöksiin tai rankaisen teitä kovemmin kuin ketään koskaan. Herra tuomari, asia on niin, että... Paras paikka verkostoitumiseen on tietysti Facebook. Se on paikka, jossa ei tarvitse oikeasti kohdata ketään, mutta jossa silti luodaan suhteita. Suhteita, jotka ovat pelkkää ajan hukkaa. Mietitäänpä, mitä tuo ajatusten kaatopaikka pitää sisällään. Nettitohtori Hynynen heittää esimerkkeiksi muutamia niin sanottujen ystävien päivityksiä. Kahvi ja tupakka ja lehti, näin ne aamut käynnistyy. Ai käynnistyy vai? Kyllä minun aamuni käynnistyvät verikylvyllä ja sillä kun panen marsua perseeseen. Laitoin lapset kouluun, nyt töihin. Ketä vittua kiinnostaa? Tehokasta maanantaita kaikille murusille, tästä se viikko taas lähtee. Tai aurinkoista huomenta vaan kaikille. Tai no niin, tästä se nyt lähtee, päivä käyntiin nimittäin. Hyi helvetti. Voiko tekopirteempää paskapäivitystä ollakaan? Sitä paitsi tehokkuus ja maanantaita ei kuulu yhteen. Samaten alkaa vituttamaan ja ankarasti, kun joutuu lukemaan tuollaista paskaa. Tai miksi pitäisi olla tehokas ylipäätään? Akkojen kotkotuksia. Hei, meidän Tessu on ihan villinä tänään ja sitten siinä on mukana joku saatanan Tessun kuva. Lemmikkien kuvat on aivan sietämättömän ärsyttäviä. Ketä vittua kiinnostaa kaveri kirppunen, haiseva rakki tai luonnehäiriöinen kissa? Kissapennut on kaikkein ärsyttävimpiä. Miksi ne on muka söpöjä? Ei muuta kuin vaan kaikki säkki ja painojen kanssa järveen saatana. Tai sitten nirri pois, suolet pihalle ja turkista saa tehtyä vaikka kivat rukkaset tai hatun. Koirien ja kissojen palleista saa kivan tupakkipussukan ja kuva Tessusta. Mitä vittu, pistäkää mieluummin kuva tussusta. Ulkona on niin kaunista. No voi jumalauta, jos siellä on niin kaunista, niin minkä vitu takia siinä koneen äärellä oot? Jihuu, kohta on kesä ja festarit. Paljon hyviä esiintyjä. Minneköhän menis? Minun puolesta se voit mennä vaikka hevon vittu. Jos aikuisilla ihmisillä on muuta tekemistä kesällä kuin josta festareilla, olisi ehkä syytä katsoa peiliä ja tunnistaa tosiasiat. Hei kaverit, 80-luku meni jo. Onnea on pienet hetket arjessa. Tänään tyttö kapsahti kaulaan kesken kauppareissun ja sanoi tykkäävänsä minusta. Väärin. Tietenkin oma lapsesi potki sinua nilkkaan ja sanoi vihaavansa sinua. Ja onnea on iso pankkitili, omistusasunto, iso katumaasturi ja kesämökki, ei mitkään vitu rakkaushömpötykset. Eikä varsinkaan hetket ärjessä, joka on pääasiassa yhtä helvettiä. Hymyile, sillä se tuo hymyn myös muiden huulille. Minkä vitu takia mun pitäisi hymyillä, jos vituttaa? Vittu mien tajua ja psykoottista. Voi ei, takatalvi iski. Olipa yllätys. Takatalvi ei iskekään kuin joka kevät. Se on ihan yhtä suuri yllätys kuin syksyn ensimmäiset liukkaat. Aivan yhtä odottamaton tapahtuma. Voi kylläpä Timo Annikki vietti hienosti tänään Voice of Finlandissa. Voi saatana, ketä kiinnostaa? Me taju, miten kaveripiirissä voi olla ihmisiä, jotka katsovat vapaaehtoisesti lastenohjelmia. Jotkut näistä niin sanotusta minun ystävistä ne ovat jopa tekemässä niitä ja se juontaja huutaminen on aivan sietämätöntä. Elämme mielenkiintoisia aikoja, tai odottavan aika on pitkä, tai kyllä nyt jännittää. Ketä vittua kiinnostaa kaverin jännittämiset ja odottamiset, varsinkin kun päivityksessä ei kerrota mikä ihmis se nyt mahtaa jännittää.
Kertokaa suoraan, älkääkä luoko muka mystistä tunnelmaa, kun ketään ei oikeasti kiinnosta. Vielä enemmän ihmetyttää tyypit, jotka putoavat tällaisen päivityksen ansaan ja alentuvat kysymään, mistä on kysymys. Vastausta ei kuitenkaan tule. Tai sitten se kuitataan tyyliin, mä laitan sulle info inboxiin. Hyi vittu, mitä ihmisten ajaa haaskaamista. Se olisi sitten torstai, ja sitten pari hymiöä perässä. Hyvää sellaista ja taas pari hymiöä. No älä. Itsehän ne viikonpäiviä ja kalenteria tunnekaan. Ja miten vitussa päivästä voi muka tulla hyvä, jos heti aamulla joutuu lukemaan tietokoneelta tollasta paskaa? Ehkä eniten minulta vituttaa profiilikuvan korvaaminen eläimen kuvalla. En minä halua kaveriksi kissaa. Haluan ihmisen. Herää kysymys, miten ruma ihminen voi olla, jos hän korvaa oman kuvansa jollain vitu kirppusäkillä. Että sellaista. Ai niin, ja paskoista päivityksistä tulikin mieleen, että olen yhä sitä mieltä, että Kalle Mung pitäisi ristiinnaulita ja ristituikata tuleen. Samalla haluan sanoa, että Hesarin uusi koko on nerokas. Nyt sitä on helppo lukea paskalla. Ja ruusukaali pitäisi kieltää lailla. Ja tähän loppuun vielä. Positiivarit ja varsinkin siellä oleva ajatusten aamiainen palvelu pitäisi haudata 6 jalan syvyyteen. Jos näin vielä yhdenkin tekopirteän muka onnistumisen eväät päivään tarjoavan mietelauseen, en voi vastata seurauksista. Se tulee olemaan poliisiasia. Silloin minä tapaan.